No niin, täällä ollaan taas. Jakso 3 kaudelle 23-24. Morjes Heikki. Päivää päivää. Miten menee? No ei kai tässä. Vähemmän kiire oli tänään kuin edellisen jakson nauhoituksiin. Että niin se oli se isänpäiväjakso. Isänpäiväjakso, jonka peruna sitten minulla on tämmöinen upea uusi jyp-huppari. Joo, mä sain palautetta muuten sieltä katsojilta sitä, että enemmän pitäisi olla hevipaitoja. Ja tätä nyt en tehnyt tarkoituksella, mutta tulin Turusta suoraan työkeikalla tähän näin, niin nyt valitettavasti joutuu olemaan kauluspaidalla, mutta kyllä me taas Daysidea ja Cannibal Corpsea ruvetaan sonnustautumaan seuraavissa jaksoissa. Pidetään se tyyli niin kuin kunnollisena. Juuri näin. Minun ensimmäinen lause, kun tähän tuli, niin sanoin, että Heikki on ilmeisesti tullut työreisulta, kun ei ole Daysiden paita päällä. On myös juontaja kollega noterannut tämän tilanteen. On. Täytyy tähän alkuun sanoa, että mun mielestä kaikista parasta, tämä on nyt huhu, mutta mitä on tällä viikolla käynyt jääkiekossa yleensä, niin on tämä koriperihomma, kun oikeasti Koriperi kipas Conor Bedardin äidin luona pieni päivä kahvilla siinä. Ja ilmeisesti nyt kun vaikka tämä on huhu, niin Koriperi on poistettu joukkueen toiminnasta sillä tavalla, että sopimus niin kuin halutaan poistaa, sille maksetaan nyt se 4 miljoonaa, että se on pois sitä harjoituksesta kokonaan. Mutta kyllähän tuo nyt on vähän semmoinen homma, että kun oikeasti tämmöinen päälle 40 kaiken voittanut kehäraakki, niin äitien tämmöinen juhlaretki tulee Chicagoon siitä, ja no niin, me lähdetään käymään paikallisessa, Harris Barissa, paikallisessa pub-tuiskeessa lähtee käymään siinä, ja sen jälkeen siellä niin aamulla Koriperi siinä sanoo, että mikä sun sukunimi on? No Bedard. Ja tuon Chicagoon kamaa tossa, että mikä pojan nimi on? Alkaa seellä. Ei se vaan kun tällä jutulla, kun miettii silleen, kun ykköskenttä isketään kentällä, niin siinä niin paito keskenään siinä. Ja sitten voi kysyä tälleen, että isi, tuut sä aloittaa, vaan otanko mä tämän? Sä oot Heikki selkeästi pohtinut tätä. Mietin, kun ihan oikein. Kun siinä ollaan kentällä tälleen, isi, tuutko aloittaa, vaan aloitanko itse mitään? Aika herkullista. Mä väitän, että varmaan jossain suomalaisessa junioriurheilussa on näin käynyt, että vanhemmat on lähtenyt tuonne reissuun ja siellä on kaksi sinkkuvaa, mutta vanhempaa päättynyt samaan huoneeseen kuin lapset on nukkunut omissa, mutta eihän ne tälleen voi käydä. Joukkueen tähtipelaajan äitiä käy saatana joku neloskentä jätkä siellä päästämässä. Että kahvilla. Päivä kahvilla ja sitten, tai niin kuin joulun kunniaksi, parakas mies menee käymään savupiipussa vielä. Nyt on jo niin hurjat tulut, että menee lasitkin. Ja jatketaan aiheisiin. Mitäs meillä on tänään tarjolla? Tässä mä ajattelin, että otetaanko tähän heti kättelyyn, pistetään hassut hatut päähän ja puhutaan vähän Jypin 100-vuotisjuhlasta ja sen ympärillä tapahtuneista asioista. Eli tässä nyt ihan podcastinkin tiimoilta niin paljon onnea Jyp 100 vuotta. Hieno suoritus. Kyllä, paljon onnea. Niin. Ainakin omasta mielestä peli ja peliä edeltävät juhlallisuudet, ne oli kyllä komeet. Oli työstetty hieno video sinne, oli saatu vähän omia ja sitten jääkiekon ulkopuoleltakin starboja onnittelee videoskriinille. Oli soittokuntaa, oli näitä Jypin tarinoita siinä useammalta näkökulmalta jäältä kuultavissa. Niin. Kyllä ainakin itselläni aika lämmin tunne oli rinnassa siinä katella. Oli, ja sitten se varsinkin, kun saatiin se oliko se mikä vuoden joukkue, se 85-86 kausi, niin saatiin se joukkue siihen kentälle. 84-85, mä tsekoillaan se itsekin, mutta saatiin se joukkue siihen kentälle, niin se oli loppupelissä hauskaa nähdä sitä, että sitten kun niistä äijistä osan tunnisti, että siellä oli niin kuin Tero Lehikoista ja kyllä. Rantasta ja muuta vastaavaa silleen, ja sitten oli Jokilähen Jakkekin, mutta yleensä ne herrat oli vanhentunut huomattavasti, sitten oli Saleva Henkkaa ja tämmöistä, niin oli oikeasti semmoista niin kuin se oli hauska tehdä, se oli mun mielestä hienoa, että se oli tehty tällä tavalla, että muistettiin sitä joukkuetta siinä ihan kokonaisuudessa ja oli saatu kerättyä noinkin monta pelaajaa siihen. Nimenomaan se, että siinä oli rosterista iso osa paikalla. Kyllä. Oli hieno suoritus. Ja peli oli sitten mun mielestä niin äärimmäisen viihdyttävä tuommoiseksi niin juhlapeliksi, että kun saadaan tuommoinen välillä toinen johtaa, välillä toinen johtaa, mitään pelikuvioita ei ole. Siellä on varmaan Kalpan kanssa sovittu ennen sitä peliä, että nyt on paitsi semmoinen homma, että katsotaan miten käy, mutta sitten yhtä ajalta trappia ei nähdä siellä. Kyllä.
Ja nähtiinkö? En laskenut, se oli siis viihdyttävää jääkiekkoa. Erittäin viihdyttävää ja juuri sellainen jääkiekkoottelu, jonka soin näkeväni 100-vuotisjuhlapelinä, koska tuo muistetaan aika pitkään. Kyllä. Kunnon coast to coast ja mennään päästä päähän ja tuota, hienoja yksilösuorituksia, paljon maaleja, oli tunnetta. Siinä oli kaikkea. Oli ja sitten oli sen jälkeen, pelin jälkeen sitten oli se, kaupattiin niitä paitoja eteenpäin. Kyllä. Ja sitten tota, niin se tuli lauantaina juhlakaala. Joo. Että mun mielestä niin kokonaisuutena ihan hyvä. No joo, kyllä. Olen ainakin itse ihan tyytyväinen tuohon. Jos miettii sitä, mitä sä olet sanomassa? Olin menossa jo noihin Hall of Fame-nimityksiin, jotka siellä mainittiin myös tai julkistettiin. Joo. No joo, se, että sieltä nostettiin Hall of Famein 8 uutta nimeä, eli saadaan tänne seinille uusia kuvia ja nimiä, niin tota, se oli kans hieno juttu. Vaikka siitä oliko 2 niin, että oli postyymisti nostettu. Oli 2. Ja itselle tietysti... Sori, 3. Kolme oli toi Lyytinen, Rito ja Arvaja. Kyllä, just. Joo, niitä kävi lapset hakemassa sitten pois. Joo. Niin Arvaja Eki, joo, kyllä. Kyllä. Itselle nyt oli tietysti tutuimmat, sieltä oli Virppa ja sitten tuo Näpin Kari, jotka pystyin itse niin kuin poimimaan. Et, sitten nämä muut henkilöt oli sellaisia, jotka on ollut toiminnassa mukana silloin, kun itse asuin vielä Kymenlaaksossa, niin ei ollut niin ehkä semmoisia... Itelle tuttuja henkilöitä. No, jos Näpin Karita käytiin oikein hakemassa K-Sport-näppiin, varmaan kaikki on sitä jotain urheilukamoja käynyt aikoinaan hakemassa, niin tota, se nyt on sillä tavalla tuttu, ja totta kai nyt Virpi on siinä, ja sitten niin Arvoja muista, lähden hänen poikansa, joka pelaa tätä, nykyään tehdään ihan kohtuullista työuraakin, poika tuossa yöllä Tukkurilla, mutta tota, niin Erkki Arvoja muistan siitä, joo. Silloin oli ihan niin kuin, olikohan valmentajana vai mitä silloin joskus 80-luvulla. Siinä toiminnassa mukana, mutta nämä menee jo niin kauasta, niin näitä on tosi, tosi haasteellisia muistaa. Niinpä, kyllä. Tuleeko muuta tuosta 100-vuotisjuhlan? Joo, sitten ehkä se, tota, se oli, mä jotain pätkiä näin sieltä, itse en ollut siellä kaalassa paikalla, mutta tota, niin, sehän oli ihan hieno kanssa, siellä palkittiin sitten kanssatekijöitä. Ja, tuli kultaista ansiomerkkiä kyllä, ja muuta. Joo, mutta mä olisin toivonut pikkusen ehkä, että se olisi ehkä nuorekkaammaksi sitä, koska niin esiintyjissä, jos rupeaa miettimään, niin siellä oli Jonna Ortjua, iskemälaula ja Steeplesia, semmoinen orkesteri, mikä on soittanut, tai täällä on nykyään eläkeläisiä, mutta niin kuin pitkä ja hieno ura. Kyllä. Mutta semmoista niin kuin iskelmamusiikkia, ehkä rockmusiikkia enemmän, ja sitten Pentti Hietanen ja Mikael Konttinen, jotka niin kuin vedetään silleen, niin sitten kun se oikeasti tämmöinen kaala, kun täällä aina manataan sitä, että tässä on nuorempaa katsojaa tuonne katsomoon, niin mitä mä olisin itse toivonut siihen, että okei, 200€ lippu, niin mitä jos olisi tehnyt vähän toisinpäin se homma? Olisi tehnyt vähän nuorekkaamman version siitä. Arvokkaasti, että olisi vaikka esiintyä sinne. Ketäs meillä on täällä kaupungissa sellaisia, jotka vetää niin kuin nuoria paikan päälle vaikka 50 lipulla tai 60 lipulla? No. Sinne saisi äidit ja isitkin ostaa 100-vuotiskaala. Kortepohjassa tulee yksi kaveri ainakin niin mieleen ihan nopeasti. Geellä alkaa. Niin ja veikkaisin, että tota, niin kortepohjan poikakin olisi saattanut tulla, vaikka koripallohenkinen kaveri onkin, niin kyllä. Veikkaisin, että tota, niin semmoisena suurena kohteliaisuutena olisi ottanut. Tietysti joutuu palkkaa maksamaan sitä hommasta, mutta tänne olisi tullut porukkaakin ja sitten olisi tehnyt jonkunlaisen nuorekkaan tapahtuman siitä. Koska mä väitän, että kyllä ne arvostaa ne vanhemmat herrasmiehet ja naiset, niin ne arvostaa rouvat ja herrat tätä, että se pitää olla semmoinen, että myös semmoinen nuorekas käy kyllä. Siihen, että se voi olla siinä, että välttämättä kaikki ei ole liinapaidassa ja sitten meillä on niinku semmoinen arvokas pukuun pukeutuminen. Miksi ei tehtäisikään semmoinen tyyli, tai semmoinen kasuaali. Siellähän ei ollut pukukoodia, mutta semmoinen kasuaali tapahtuma siitä, että okei, sä voit tulla farkuissa ja tota, niin, tai ei tarvitse kravattia laittaa puvussa tulla kauluspaidassa. Sitten meillä on tuossa noin tota, niin, esiintymässä tota, kortepojan poika, sitten vaikka viimeisenä. Vaikka viimeisenä. Niin, ja sitten pari Henkka vaikka juontaa. Meillä on nuorekkaita juontajia tuossa Radio Keski-Suomalaisella. Niin tää, mun mielestä niin kun tässä olisi ollut sellainen aihe, niin kun, mikä olisi voinut ihan hyvin toteuttaa. Se olisi tullut nuorta jengiä tänne tutustumaan niihin liigapelaajiin. Ja sitten olisi ollut sillä tavalla, että se olisi tullut uutta porukkaa tänne. Koska ne kuvat, mitkä oli siitä, niin siellä oli aika paljon sitä samaa, mitä me molemmat nähdään näissä niin kun peleissä. Kyllä. Hieno tapahtuma, mutta jossain vaiheessa, kun pitää ruveta päivittämään sitä, niin tota, nyt olisi ollut niinku sellainen hyvä paikka tehdä sellainen pienpäivitys siihen ihan hommaan. Totta, tuo on kyllä erittäin hyvä pointti. Niin, ja mä en tarkoita sillä pahalla, että mä kritisoin tätä tapahtumaa, mutta jos halutaan nuorempaan suuntaan mennä, niin tarjotaan myös nuorille niitä juttuja. Niin. Ehdottomasti siinä. Ja nyt välttämättä Johanna Ortju, hänkin hieno muusikko, erittäin loistava laulaja, semmoinen hietos Pentti. Pääsee niin matalalle ja korkealle, että meillä oikeasti ikkuna irtoaa tuossa, jos päästä. Kyllä. Niin. On hyviä lauleja, mutta niin kuin sitten. Ehkä, vaan siinä. Juu. Se on pieni päivitys siihen toimintaan. Sulla on hyvä pointti. Ja after partyssa olisi voinut olla Cannibal Corpse. No Cannibal Corpse on ollut erittäin hyvä.
tai kyllähän niitä on semmoisia hyviä metallibändejä. Ei nyt lähtee laukalle, mutta kyllä. Siis mutta just silleen, että pikkusen päivittänyt sitä. Kun on laitettu hienoksi jäähalli, se tapahtuma oli hieno, äärimmäisen hieno. Kyllä. Se, että kun toi halli, miten oli tota, niin kaikki ulkoasu ja muuta, niin se oli todella tyylikäs. Oli, ainakin kuvien perusteella tosi. Itsekään en käynyt paikan päällä, mutta kaikista julkaisusta, mitä näin, niin sieltä hehku kyllä semmoinen juhlallinen tunnelma. Niin, olisi tehnyt vähän semmoisen nuorekkaamman sitä ruokailusta. Esimerkiksi olisi pystynyt ehkä enemmän, ei välttämättä, mä en tiedä, oliko pöytään tarjolla vai buffetti, mutta vähän semmoista niin kuin nuorekkaampi versio sitä hommasta. Ja sanoi silleen, joku olisi sanonut, että hei hemmetti, että tämähän on mahtavaa, että nyt tulee nuortakin jengiä sinne. Just näin, kyllä. Niin, kyllä. Ihan totta. Onko vielä muuta vai mennäänkö Jypin otteisiin tässä viime aikoina? No, tota, jos nyt yleisesti mietitään, niin tässä on tämä mun mielestä niin kuin yleisesti ottaa niin kuin liigalla on tällä hetkellä, jos puhutaan niin kuin ihan SM-liigasta, varmaan voinut mekin ottaa tuon, niin tämä on todella sekaavaa tämä kaikenlainen viestintä, mitä tässä tehdään. Eilen tuli se julkistus, missä luki niin kuin, ei yhtään mitään. Kyllä. Siinä oli 2A4 on kirjoitettu pelkkää semmoista, että yhdessä tehdään kaikkea asioita ja yhdessä tulee semmoista ja tämmöistä ja yhdessä tehdään ja kaikkea mennään, tähdätään yhdessä kevääseen ja siihen, kyllä, että kaikilla on mahdollisuus tehdä yhdessä jotakin siinä. Ja prosessi on kesken. Ja se prosessi on kesken siinä ja sitten kuitenkin taustalla on se, että on ilmoitettu, että paljon se liikallisesti maksaa. 3,6-3,8 vähän riippuu, kenelle sitä on tarjottu. Niin, ja sitten niin kuin se, että kun nyt mietitään sitä, että SM-liigan liikevaihto, mitä se oli, onko se nyt 560 miljoonaa ollut viime kaudella? Jos mietitään, että paljon se lisenssi maksaa, sä et 15 sen, sitten jos tulee se 60 miljoonaa, niin se on noin 4 miljoonaa. Ne varmaan tällä tavalla se arvottaa siitä suoraan liikevaihdosta. Mm, liikevoittohan kyllä. Se ei hirvittävän paljon, olisiko tehnyt joku 80 tonnia tai jotain, mitä mä kattelin niitä lukuja. Mutta miten se arvotetaan tuommoinen liikalisenssihinta, koska aikoinaan se Kiekko-Espoo-lisenssi ostettiin pois, niin oliko se 600 tonnia? Alle 300. 290 000. Niin. Joo. Niin sitten se yhtäkkiä tuleekin siihen, että se paukahtaa niinku yli nolla perää. Niin. Ja 15 kertaistuu hinta muutamassa vuodessa. Niin, ja sitten onko tämä niinku liikan arvo noussut niin paljon? Ei. Ja sitten se laskennallinen arvo on varsinkin siinä, ja miten se itse arvottaa sen, niin sitten ilmoitetaan tuommoinen luku siihen. Plus sitten on muitakin kriteerejä, mitä itse asiassa mun mielestä ei ole vielä kunnolla edes avattu. No mä yritin tänään etsiä, että mitkä kun mulla lukee täällä itsellä, että lisenssiehdot ja kysymysmerkki perässä. Niin. Niin ei sieltä sellaisia selkeästi löytyviä, että sulla pitää olla tämä, tämä ja tämä asia kunnossa. Siellä on heitelty, että pitää olla urheilullista pohjaa ja pitää olla uskottavaa juniorityötä. Niin. Mut semmoista listaa, että missä on niin kuin pam, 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 nämä on. Pitää olla kunnossa ja sitten siihen päälle sun pitää voittaa mestis ja sen jälkeen vielä karsia liigajengi ja voittaa se. Ja sitten löytyy vielä se 3,8 taskusta heittää pöytää, että tuossa on rahaa. Koska nyt se pitää maksaa heti, ei 5 vuodessa, niin kuin esimerkiksi Sportilla ja Jukureilla. Ja sitten jos miettii sitä, että miten toi nyt menee siinä, sun pitää eka panostaa se vähän yli millisien pelaajien, sitten sulle tulee, seuraavaksi tulee, että sulle lisenssi tulee 3,5, niin sitten sulla täytyy vähintään olla löysää siinä kaiken maailman. Se on noin 5 miljoonaa, sulla pitää olla merkkiä niskassa siinä, että tota niin. Sillä kaudella, kun lähdet tavoittelemaan sitä nousua. Niin. Ja sitten pitää se heti seuraava kausi niin paukauttaa silleen, että miten se. No 3 miljoonan budjetti vähintään, 2 miljoonaa pelaajia ja sitten 1 miljoona muu. Niin, että mä en niin ymmärrä, että miten tämä niin sitten voi, niin kuin, mitä urheilullista tekemistä tässä on. Eihän tämä, niin kuin, tämä jotenkin, tässä se on mun hyvä juttu, että tässä on nyt sitten, sehän oli Tutolta semmoinen pelkkä niin pirullu se heidän lisenssihakemus. Mä en tiedä, kuinka tosissaan se on tehty. No voisit kieliposkessa tehty, mutta. No, se oli fiksu. Ja nyt sitten, niin tässähän on puhuttu, että kaiken maailman lähettäisiin niin kuin haastamaan oikeuteen, ja että onko tämä niin kuin kartellitoiminta, että voidaan näin määritellä tietty joku yksittäinen asia, että pystyy niin kuin tekemään, että se, me viedään niin kuin se pohja kokonaan sitä toiminnalta pois. Että niin kuin, tämä on jotenkin niin hämmentävä tällä hetkellä, ja plus sitten se nyt se eilinen, niin kyllä täytyy sanoa, että onneksi Tuomas Nymanholm on kirjoittanut sen, koska niin kuin, jos se asia olisi kiteyttänyt, se olisi varmaan mahtunut yhteen laakuiseen. Tehdään yhdessä jotakin, mitä ei ole määritelty. Olisi ollut kokonaisuus sitä hommasta. Kyllä, pyrimme kehittämään toimintaa. Niin, pyrimme kehittämään toimintaa. Just näin. Joo, ja tähän Tuton hakemukseen, niin itse näen, että se oli tämmöinen puolittainen pyllistys. Mm. Ja puolittainen haluttiin selvittää, mitkä ne lisenssiehdot on. Että jos tulevaisuudessa Tuto haluaa niin kuin realistisesti lähteä pyrkiin liiganousuun, niin mitä se vaatii? Että jätkät saisi niin ensikäden tietoa. Joo, ja sitten siinä oli vielä se, että sitä ei tyrmätty heti, vaan nyt ne vielä tutkii sen. Ensin tyrmättiin, ja sitten ilmoitettiin, että ei tyrmättykään, vaan nyt on 14 vuorokautta antaa vastine. Eli on. Ne joutuu tutkimaan se kaikki laput niin lävitse siinä hommasta, se on niin jotenkin hämmentävää. En tiedä, itsellä on tässä viimeisen 1,5 kuukauden aikana, sen jälkeen kun tuli se ilmoitus, että nyt liiga aukeaa ja kaikilla on hyvä meininki,
eihän mulla uskoa tuohon tekemiseen. Tällä hetkellä ei yhtään. Ei mulla kanssa tuon liigan kanssa niin semmoinen tilanne, että mä en niin oikein tiedä, että mitä siellä haetaan. Että tässä vaan kaikki heittelee jotakin semmoista, että jos sä pystyt tolleen vaan sanomaan jotakin, että tää on tän hintainen ja tän hintainen ja tän hintainen, sä voi edes neuvotella tuosta hinnasta, koska jos joku yritys ostaa toisen yritykseen, niin se voi neuvotella sitä hinnasta. Totta. Ja se voi sitä hinnan, siitä arvosta, niin kuin sitä, tai sitä niin kuin tota, että paljon se maksaa se yritys, niin sitä osakkeen arvosta voi neuvotella, mutta eihän tässä tapauksessa, se on ilmoitettu, että se on se, ja sillä kyllä, siisti. Just näin. Ja niin kuin sitten se, että minkä takia, miten se voi olla jollekin 3,6, jollekin 3,8, niin miten se voi olla jollekin pikkusen kalliimpi kuin toiselle. Ja sitten se jää silleen, että nyt tämä on pikkusen niin kuin, tämä on sekava, todella sekava. Todella sekava. Ja itse asiassa tänäänhän on Mestisjengien puheenjohtaja, tai käsittääkseni puheenjohtajilla on tämmöinen palaveri, missä sitten puidaan, että minkälaisen vastineen Mestis antaa liigalle tästä. Veikkaan, että siellä keskustellaan aika vahvasti näistä määräävän markkina-aseman ja kartellin määritteistä. Joo, ja sitten toi, jos miettii, niin siellähän alkaa nyt nimittäin olemaan sitä Mestiksen puolelta, niin alkaa olla sellaista rahaporukkaa siellä taustalla. Mm-hmm. Nyt oli uusin tämä Rokin kaveri siellä. Joo, sveitsiläinen miljonääri lähti rahoittamaan Rokia. Ei se sitä huvikseen lähde Mestisjengiä rahoittaa. Ei, silloin siis rovaniemeläinen, rovaniemeläinen puoliso, mutta mulla oli ihan täysin tuntematon kaveri. Luin sen jutun vaan yksin kerran läpi. Jos sveitsiläinen kaveri, jolla on osuus olemassa Sveitsin liigalla jostain joukkueesta, niin sen jälkeen niin kyllä sillä täytyy takataskussa olla muutenkin kuin oikeasti puhelin. Joo, ja pitää olla visio. Aina puhutaan siitä, että pitää olla visio, niin tuommoinen kaveri, niin se ei ilman visio lähde rahaa laittaa mihinkään. Kyllä ei. Se näkee jonkun 5-vuotissuunnitelman tai 10-vuotissuunnitelman tai mikä se sitten ikinä tulee olemaankaan. Mutta sillä on selvä suunnitelma, että nyt hän panostaa tähän 200 tonnia, ensi vuonna hän laittaa 300 tonnia. Ja 5 vuoden päästä hänellä on se lisenssiraha heittää pöytään, että Rocky nouseekin liikaa. Ja sitten jos sulle tommonen kaveri tulee tonne, niin yleensä tommonen niinku money talks. Eli silloin se kutsuu sitä rahaa rahan luokse. Nimenomaan. Siinä hommassa, että se pyytää niinku sitä, että niinku sinne tulee lisää sitä porukkaa. Kun tommonen kaveri, mikä on saanut tietyn jutun niinku toimimaan, niin sitten niin tota, se jossain muualla, niin sitten, että ei, tähän voisi lähteäkin mukaan. Saisinko me rakennettua sellainen hypeä tänne? Ja miksei saa? Rovaniemi ihan hieno tommonen tota niin, sillä tavalla niin kuin urheilukaupunki. Joo, se on hyvä niin kuin fasiliteetit olemassa. On. Siellä on hienot puitteet ja siellä on matkailu, mikä vetää ihmisiä sinne. Ehkä silläkin varjolla voitaisiin saada niin kuin vetovoimaa lisää. On joulupukki. Joulupukki. Vahvoja huuja kuulunut että tota, eräs leviä rahoittava tai pyörittävä tämmöinen isompi kollaasi, niin olisi myöskin kiinnostunut rahoittamaan tätä Rokia. Eli se ei pelkästään tämän Sveitsin kaverin harteilla, vaan siellä on muutenkin tuntuisi olevan imua siihen. Niin. Että Rokille saataisiin hyvät, tai siellähän on jo hyvät olosuhteet, siellä on hieno halli, ihan periaatteessa liikamitat täyttävä halli. Kyllä. Niin, tuo on tosi mielenkiintoinen kulma seurata, että tuleeko meille oikeasti pohjoisen joukkue, koska Oulu on Keski-Suomea. Kyllä. Tuo on ihan mielenkiintoista nähdä tulevaisuudessa. Anteeksi oululaiset, mutta te olette Keski-Suomea. Niin, Pohjois-Pohjanmaa. No näinpä. Jees. Joo, oliko tuosta liigasta muuta? No Jokerit, hatun nosto Helsingin Jokereille. Ilmoittivat, niin, että näillä ehdoilla emme tule pyrkimään liigaan kaudelle 25-26. Mun mielestä kannattaa siinä vaiheessa todeta, että sitten kun se sillä on järki takana, ei haihatella mitään. Niinpä. Ei haihata mitään. Kyllähän niillä on tietysti, Ossi Väänäsillä riittäisi takataan, kun se nostaa itsellään se kyllä Jokerit liigaa. Mutta tota, niin, ei se. Mutta nyt kun ajattelet, että jos rakennetaan pohjaa, niin se kannattaa tehdä just noin. Nyt me ei tulla tällä kertaa sinne ja se on sillä siistiä ja odotetaan vähän aikaa. Tai sitten ne katsoo sinne kauemmas, niillä on siellä joku, ne miettii siellä jossain Mestispalaverissa sitä asiaa, että otetaanpas tämmöinen porukka tähän taakse vielä ja haastaanpas nuo oikeuteen tuolla liigassa oikein kunnolla. Ja sen jälkeen niin kuin vedetään niin kuin tämä homma silleen, katsotaan ihan loppuun asti, että paljon se oikeasti maksaa se lisenssi. Kyllä. Vai onko se se, että vetää nollasummalla niin tämä hommat niin kuin auki tässä kokonaisuudessa ja sillä, että silloin urheilullisuus voittaa, että tästä just voi kaiken kousella jäähallilla ja ilman pääsymaksua niin kuin päästä liikaa. Kyllä. Joo, olisi todella mielenkiintoinen olla tässä palaverissa kärpäsenä katossa. Se voi olla vähintäänkin mielenkiintoista. Siellä on kuitenkin sellaisia tekijöitä, jotka on tullut niin kuin urheilun ulkopuoleltakin siihen hommaan mukaan. Tietenkin, jotka on espoolaisia tai esimerkiksi Espoossa tai jostain muualta niin kuin sillä tavalla pelannut, mutta niin siellä on niin kuin urheilun ulkopuolelta, niin siellä on kuitenkin sitä bisnesälyä ja muuta ja sitten ruvetaan tämmöistä temppua terävää miettimään, missä ruvetaan niin kuin haastamaan jotain ihmistä tai porukkaa, niin veikka se, että siellä on tuttuja. On varmasti, ihan varmasti. Yksi, minkä bongasin tänään kanssa, kun tätä vielä vähän penkasin, virkistin muistia, niin oli tuommoinen kommentti liigalta, että liiga on sitoutunut lunastamaan
osakkaan osakkeen merkintähinnalla. Eli jos joku jengi, esimerkiksi eräs itäsuomalainen tuolla kaakon kulmalla pyörivä tämmöinen Sputnikki, toteaa, että nyt tässä ei ole mitään järkeä, niin kuin siinä tällä hetkellä Saipan toiminnassa valitettavasti ei ole mitään järkeä, siellä ei toimi mikään, mutta kuuntelin kaukaan päätyä tuossa tiistaina, kun ajelin Tampereelle, ja aika raadollista tekstiä kyllä tuli pojilta, pojilta Saipan tilanteesta. Mutta jos Saipa päätyisikin siihen, että hei, lyödään pillit pussiin, tuossa on osake, Saipa saisi 3,8 miljoonaa sitten tällä hetkellä, suoraan tilille. Onko se näin? Oh, näin se on. Mä luulen, että tämäkin vaihtoehto on saattanut käydä Lappeenrannassa mielessä. Sillä saisi nollattua koko mahon. Sillä saisi nollattua kaikki laskut pois ja päästäisi aloittamaan mestispöydältä kohtuu jengillä. Merkintähinnalla. No niin, siellä luki Internetis. Että liiga on sitoutunut merkintähinnalla lunastamaan osakkeen, jos joku päättää luopua sarjapaikasta. Tuo on kyllä. Korjatkaa kommenteissa, jos olen tässä väärässä, mutta tänään tosissaan tarkastin tämän asian ja näin minä kahdesta eri lähteestä löysin. Tuossa on uudelleen rakentamisen mahdollisuus. Siinä on. Tietenkin tuossa on sekin, että sitä joutuu ostamaan takaisin lisenssi. Liikalisenssi, joka saattaa maksaa 5 miljoonaa sen jälkeen. Joo, kyllä. Mutta jos tilanne on se, että tosissaan rahat on loppu ja urheilullista menestystä ei ole näköpiirissä, hallin keskiarvo on 1 500 000, mitä käy per peli. Niin. Ja nyt ollaan kuitenkin 1/3 vasta kaudesta pelattu, jos tuo rämpiminen Lappeenrannassa jatkuu, niin keväällä siellä ei ole tonniakaan katsojia. No, se on vaan fakta. No näin se menee. Se, sille vaan niinku, no, niin, valitettavaa niinku onkin. Kyllä. Mutta siinä on aika mielenkiintoisia kuvioita tuon liigan ympärillä ollut tosissaan tämä viimeinen 1,5 kuukautta. On tossa, ja sitten kun tämä on tämä viestintä semmoista, että voi kauheita. Ja hirvittää. Ja kun liigan viestintä ei ole ainoa viestintä, mikä on ollut minun mielestä kauheita tässä viime aikoina. Niin. Niin, jos nyt mennään sitten näihin jypiotteisiin, tässä on keskusteltu aika laajasti, että on lähdetty jypiin 100-vuotishistoriasta liikkeelle ja sitten lähdetään sen jälkeen, niin ollaan nyt, miten, kun tässä on pelattu viisi peliä, edelleen oli Ilves-peli ja sitten oli nuo Kalpo-pelit, jotka Jyppi voitti molemmat, sitten oli Jyp-Jukurit 1-3, jossa Rasmus Korhonen kyllä pelasi Jukureille voiton siinä seisomalla niin kuin päällä ja yhdellä sormellakin siellä maalissa ja otti kyllä kiinni kaiken mahdollisia. Ja sitten oli tuo HIFK-Jyppi, jossa tapahtui ihan pienimuotoinen sulaaminen siinä kyllä lopussa. Mitä ajatuksia? No itse asiassa noista muista peleistä ei hirveästi. Se Jukuri-peli oli tosissaan, niin siinä oli Rasmus Korhonen kyllä mies paikallaan. Oli. Olisi pitänyt saada kaikki 3 eri kategorian tähteä ja parhaan pelaajan palkintoja vielä kelloranteeseen niistä suorituksista. Joo, jos minulta pelejä miettii silleen, niin tietenkin oli näitä juhlapeliä ja sitten oli tuo Kalpa Jyppi, jossa oli sitten Veini Vehviläisen torjuntoja. Se oli 6 miljoonaa, missä siellä seisottiin sitten jo päällä niin kuin, ja ihan joka semmoiset kaikki mahdolliset. Mies oli pelin jälkeen sen näköinen siinä, että nyt on nimittäin torjuttu. Joo, ja tuuletukset oli molemmat kädet pystyssä ja toinen jalka ilmassa pumpataan ja oli. Näki, että nyt maistuu. Oh. Ja se viimeinen 3 minuuttia siitä Kalpa Jyppelistä, niin mä nauroin ääneen, kun mä katsoin sitä toimintaa, että ei tää ole totta. Että niin kuin paikkaa paikan perään ja siellä on mailan varrella ja siellä on toloppaa ja siellä on puolustajan välillä kiekon eessä ja Veini torjuu selällään ja mahallaan ja kylellään. Ja niin kuin, se oli hyvä tämmönen niin kuin preludi tähän sitten juhlapeliin. Että siellä saatiin jätkille pumpattua varmaan se taistelutahto ja semmoinen, niin kuin, että perkele me pystytään tähän. Ihan totta. Ihan totta. Jos miettii silleen, niin mä yleensä katselen nyt tässä, kun viime aikoina ei lähdetä hirveästi, mutta tietysti nämä pelit ollaan nähty molemmat ja muuta, mutta jos katsoo silleen, niin mun mielestä niin onnistuja Jypin puolelta, niin mä oon tykännyt nyt Patu Siikasta katsoa ihan hirvittävän paljon, koska nyt luistin kulkee. Näitä kun loukkaantumisia on ollut ihan hävittävän paljon, että onko niitä nyt ollut 1-2 per joka vuosi? 2-1 oli loukkaantuminen, 2-2 oli loukkaantuminen. Niinpä. Niin sitten nyt kulkee, on tullut pongoja ja just semmoista niin kuin hyvää tekemistä silleen, että tulee semmoista kiekkovarmuutta ruvennut löytymään siihen pelaamiseen. Niin mä oon tykännyt katsoa ihan tosissaan sitä pelaamista. Samoin sitten meillä on nämä ihan siis Reed Gardiner, mä oon kirjoittanut tähän jotain muuta kuin, mutta Reed Gardiner on tähän Movemberin, mutta Reed Gardiner, niin tämähän on niin kuin sitten loppupeleissä, niin tämähän on niin kuin ihan uskomattoman hieno löytö ollut Jyväskylään. Ihan järkyttävän kova jätkä. No Delli kakkosesta Mikko Viitanen kävi poimimassa niin sanotusti kirsikan kyllä meille. Ja
en päästä kaveria kyllä ihan pienestä hinnasta pois. En minäkään. En mäkään päästä pois nyt tuossa. Varsinkin nyt viime aikoina, koska mies on kasvattanut Movember viikse. Yhtään enempää ja vähempää ei voi pornolta häntä näyttää, kun se oli siinä. Mä katsoin, että mitkä nuo on. Oikeasti niin kuin, ne on, niin kuin, nyt oli tänään vielä sitten, että kenellä on tyylikkäämmät Movember viikset. Jos joku muu kuin Reed Garner saa siellä edes ääniä, niin ne on pelkkiä niin kuin siitä, että ne on vaan pelkät haituvat tuossa. Mutta ne on siis niin kuin, ne on härskit. Ne on huipputyylikkäät siellä. Sanoin tuossa, mikäs peli kotona katsottiin, niin sanoin lapsillekin, että kattokaa, kun Reedillä on todella tyylikkäät viikset. Se on koko ylähuolen peittävä semmoinen kiertävä pensseli tuossa, niin ne eivät tämmöiset pienet niin kuin kaartuvat tolleen. Mutta itse asiassa sulla äijällä olisi semmoiset varmaan kootu, jos sä leikkaisit on parran pois tuosta. Mä luulen, että mä saisin semmoiset kalapuikkotyyppiset viikset itsekin aikaiseksi, mutta miehen otteet on lähes yhtä mukavat kuin viikset seurata. Kyllä. On raikasta tekemistä tällä hetkellä. On todella hyvää tekemistä ja tietenkin se Jypin ylivoima tässä, niin kun, jos katsoo siitä lähtien, kun tultiin maajoukkueen tavalta pois, niin mun mielestä hän sitten, jos katsoo, niin kun, mähän sitä viimeistä, isänpäivänä ei oltu nähty vielä sitä viimeistä majupeliä, niin esimerkiksi siinähän sitten, kun puhuttiin just siitä, että onko turkulainen oikeassa paikassa silloin maajoukkueessa, niin turkilainenhän ei päässyt enää ylivoimalle, oliko edes kokoonpanossa? Ei ollut kokoonpanossa enää siinä. Niin, mutta sitten mitäs Niku teki? Nikuhan pelasi todella hyvin. Se pelasi hyvin. Ja että jos mietitään sille jotain majuvalintoja ja muita vastaavia tuonne keväälle, mun mielestä Niku voi olla lähempänä tällä hetkellä niin kuin sitä joukkuetta ja semmoista puolustajaa, jonka Jalonen valitsee siihen. Kyllä. Vaikka mä oon tuossa jossain vaiheessa sanoin sitä, että kun roolitetaan näitä pelaajia, niin onko tuo Niku semmoinen kaveri, minkälaista roolia tuolla Jalosella antaa. Mutta nyt löytyi. Siinähän löytyi ihan selkeä semmoinen toimiva systeemi siinä, että että Niku saatiin niinku semmoiseen rooliin siihen, että se pystyi tuomaan jalalla ylös, ylivoimalla pääsi toteuttaa itteensä. Kyllä. Ja näköjään se ylivoima toimii kaikkien kanssa, se toimii turkulaisen kanssa ja nyt toimii kavereiden kanssa, jotka sulla oli siinä rinnalla oli sitten tuossa noin viimeisessä majupelissäkin. Juuri näin, kyllä. Ja sitten täytyy vielä, tuossa meillähän oli tämä Ilves-Jyppi-peli 5-1, minkä sä kävit kattoon, se Flunssa-Aalto-peli. Joo, ostin liput siihen spontaanisti maanantaina ja sitten rupesi tulemaan viestiä jatkoaikaa ja muuallekin, että nyt on saattaa olla nuhaa pojilla ja totesin, että ei se mitään, mennään silti kattoon. Ja Jukka Rautakorpi lehdistötilaisuudessa sanoi tismalleen sen, mitä mieltä minä olin siitä pelistä, että se hävittiin siihen yhteen niin sanottuun mustaan 5 minuuttiin siinä toisen erän lopussa, koska mä laitoin sulle ja Albertille viestin, että hyvin Jyppi roikkuu tässä, sinnittelee mukana. Ja tilanne oli 1-0 ja sitten räpsähti 3 maalia. Ja sä kuittasit jotain, että tuo ei kauan kestänyt. Tuo ei hirveän kauan kantanut. <oli tietysti. laughs> Mutta ilman sitä toisen erän loppua, toisen erän viimeistä vitosta, niin se olisi ollut oikeasti tiukka matsi. Että taas kolmannessa erässä Jyppi pelasi erittäin hyvin. Ja ottaen huomioon sen, että rosteri oli kuitenkin kaikkea muuta kuin mitä se niin sanottu ykköskorin porukka. Mutta kun tässä tulee aina se kaksiteräinen miekka sitten ja se kolikon kääntöpuoli. Eli nyt saatiin sinne ajettua sisälle A-junnuissa. Meille muuten tulee haastatteluun Turusen Antti tänne alasarja katsauksessa tähän näiden juttujen jälkeen tuohon noin. Varmaan kohta puoliin pyyhkäsee paikan päälle, niin A:ssa on ollut oli 2 pelaajaa mukana, eli Santeri Huovila. 3. Santeri Huovila. Jesse Pulkkinen ja Veeti Louhivaara. Veeti Louhivaara maalivahti, kyllä. Ja mä lähinnä kiinnitin siihen Huovilaan, koska Huovilahan on 2,5 pongoa per peli, mitä se on latonut tuolla pisteitä, johtaa tällä hetkellä pistepörssiä. Kyllä. Ja sitten sitten oli tuo Jesse Pulkkinen 11 peliä ja sitten sama 11 plus 17, eli sielläkin käytännössä melkein 2,5 pistettä per peli. Kyllä. Ja nyt sitten jos mietitään sitä, että mitä oli, niin mun mielestä Pulkkinen varsinkin, niin se kiinnitti huomioon. Se on sellainen katujätkä ote siihen hommaan. Mä oon nähnyt sen pelaavan A-junnussa, mä oon nähnyt sen pelaavan B-junnussa. Niin se on vähän suhteellisen kova otteinen, okei nyt kun oltiin liigassa, niin ehkä nyt pikkusen vielä haki paikkaansa. Mutta olipa muuten ennakkoluuloton kaveri siellä puolustuksessa. Tuli kärkisvigua siellä. Tuli yksin läpi ja maalipaikka. Kyllä. Koko kentän läpi purjehti ja loi maalipaikan, ei yksin läpi, se oli ehkä väärä termi, mutta purjehti itse jalalla koko kentän läpi ja pääsi vetämään hyvän vedon. Kyllä. Ja tämä kärkisviiku omalla sinisellä kaverin jalkojen välistä. Niin oli se määrä, että irrottaa kiekon vielä pois siinä, niin siinä täytyy olla niinku kohtuullisen isot kohonen siitä, että lähtee tuommoista tekemään. Kyllä. Tietäen kuitenkin, että sulla on valmentajana Jukka Rautakorpi siellä, joka varmasti tykkää tuommoisesta
tuommoista taiteilijataidesta tyyppisiä, mutta kun se, siis on pelureita ja sitten on pelureita. Mm-hmm. Ja jotkut pelurit on tehty pelureiksi ja sitten jotkut on tekemällä tehtyjä pelureita. Kyllä. Niin tässä, mulla tulee tästä oikeasti pulkista semmoinen olo, että tämä on se niin kuin oikeasti, se on, siis se on vaan peluri, se on, jotkut vaan on luonnostaan semmoisia. Se on sitä rennon näköistä menoa, siellä ei turhaa jännitetä. Just näin. Eikä, ja annetaan niin kuin mennä. Huovilla ei päässyt hirveästi esille tuossa. 8,5 minuuttia, 9 minuuttia peliaika, mitä katoin. Kyllä, mutta se on se, että mun mielestä Huovilla on ehkä semmoinen, että Aassa kun pelaa, niin on just se top 6 kaveri, tekee pisteitä ja on erityisen niin kuin hyökkäävä pelaaja. Kyllä. Ja nyt sitten kun tarjolla on tuommoinen, että liikaa, niin siinä on valitettavasti kolmosta neloskentän alle 10 minuutin paikkoja tarjolla, kun tulee siihen, että nyt tarvii ottaa kilsoja vaan alle. Joo, Kurran kasvatta tullut pääkaupunkiseudulta, mutta... Ja etenkin tämä peli, niin kyllähän siinä se kuorma oli ykkös- ja kakkoskentällä ihan tietoisesti varmasti valmennuksen niin kuin määräämänä. Kyllä. Että, niin paljon se Niku pelasi? 25 minuuttia. Se oli päälle 2. Mä en muista yhtä. Mä vilkasin ne nopeasti jossain vaiheessa, mutta tätään ei... Mutta sitten saman huomion tein, että Huovila hoitit oman tonttinsa hienosti. Kyllä. Sen mutta se, mutta aika pienen se, tontin, mutta silti hoitit. Mutta kun rooli on just semmoinen, että jos sä teet niinku oikeasti A-liigassa, oot hakannut 18 peliä, 9+34. Kyllä. Niin siellä sä pelaat, sen 20 minuuttia. Kyllä. Ja nyt kun sä tuut pelaamaan sitä 10 minuuttista, niin käytännössä sun täytyy tehdä se oma ruutu. Et se oli vähän semmoinen niinku kemelmäinen rooli siinä, että kun Kemeli tarvii ne paikat, se tarvii sen peliajaa ja se tarvii sitä ylivoima-aikaa. Kyllä. Niin Huovilalla mä väittäisin, että samanlainen tilanne. Mä en ole Huovilla nähnyt muuta kuin muutaman aampelin käynyt katsomassa, niin siellä nähnyt. Ja se on pistänyt sillä tavalla silmään, mutta tuo Pulkkinen on mulle ollut semmoinen niinku laukaan mies, niin ollut semmoinen. Tämä on joten mä oon miettinyt aina, mä oon unohtanut sen sitten, mutta nyt kun mä näin, niin mä ajattelin, ai että, nyt. Joo, sen verran Huovilassa sanon vielä, että siinä oli muutamia vaihtoja hyökkäyspäässä, niin äärimmäisen hyvää tekemistä. Raastoja, kaivokiekkoa ja hyvää kiekohallintaa, syöttöä. Et sillä pienellä peliajalla niin kaveri hoiti kyllä ruutunsa hienosti. Mutta sitten tuohon laukaan mieheen, Jesse Pulkkiseen. Lieneekö ensimmäinen LKP kasvatti, joka on noussut liigajengiin Jyväskylässä? Mä en kyllä osaa sanoa. Veikkaan, että on. Voi olla. Kun puhutaan LKP:stä. Plus 18 minuuttia peliaikaa. Ja niin kuin sanoit tai puhuttiin jo, niin ennakkoluulotonta pelailua. Ja sitten kun semmoista raakaa se meno oli. Kyllä. Se oli semmoista, kun ei siinä niin kuin ei yhtään kierrelyä eikä kaarelu. Ja antoi vähän poikkaria maali eessä. Ja kyllä. Pikkusin taklausta siellä pelin niin loppupuolella taklas komeasti. Ja... Sitten kypärä pikkusen takaraivolla. Silleen semmoinen... Semmoinen vähän niin kuin katujätkä. Mä dikkasin siitä, että se on vähän semmoista osastoa, että varmaan veikkaisin, että on vähän tämmöinen, ei semmoinen, se ehkä semmoinen jalat maassa oleva taiteilijatyyppi, että semmoinen rennonletke tuolla noin ja tulee semmoinen hyvä rento ote siihen pelaamiseen. Niinpä. Ei hirveästi pennaa siinä, että semmoinen tietty jännitys on pois siitä toiminnasta. Näinpä. Joo, kyllä uskon, että Huovelasta ja Pulkkisesta Jyväskylässä vielä liigaympyröissä kuullaan lisää ja Rautakorppikin oli kavereiden A-junioreiden esityksiin tyytyväinen. Sanoi, että hyvä, että tämmöisiä kavereita on, että pystytään laskemaan sitten tulevaisuudessakin heidän varaan. Kyllä. Miten sitten, mennäänkö vielä meidän... Otetaan tuo Veeti Louhivaara vielä maalivahti, eli pelasi viimeiset noin 15 minuuttia, kun Leinoselle riitti. No 16,5 minuuttia, melkein 17 minuuttia. 7 torjuntaa, ei yhtään mennyt sisään. Sen, mitä kattelin siitä Kaukalon laadalta, niin näytti ihan maalivahtipelin. Hyvin se on ottanut koppia tuolla Aassa. Kyllä. Koppia tarttunut Aassa sillä tavalla. Täytyy kyllä ihan suoraan sanoa siitä, että se pelin loppu meni sillä tavalla ohi, että mä en mua huomannut, että se vaihdettiin sinne siinä. Nyt kun sanoit, niin mä sitten tajusin, että joo, kyllä se siellä oli. Kyllä. Se loppu. Joo, pääsi siihen vajaan erän pelaamaan vielä loppuun. Kyllä. Mutta erittäin hyvä. Hienosti suoriutui kaikki A-juniorit. Kyllä. Mites sitten? Meillähän on tietenkin... CJ Smith, mitä ajatuksia? Man from America. Niin. Kaveri tulee vuoden pelitauon jälkeen, molemmat lonkat fileroituna askiin. Vei minun sydämen. Kahden pelin jälkeen. Mä katsoin sitä luonehdintaa, hyvää omat pelitaidot, ja mitä oli Viitanen luonehtinut, sellaisen vakiovastauksen siihen, että
Se oli vähän silleen, että mä ajattelin, että onko tämä kopipaastettu jostain tuossa, mutta nyt minä olin väärässä. Mä, jotenkin mä... Sä taisit kommentoida sitä niin, että se on lupaus seikkailusta tämä kommentti. siis kun on ollut kaikenlaisia on nähnyt tuossa, että se lupaus seikkailusta, niin se voi myös olla positiivinen. Jos... Kyllä. Kyllä tässä tapauksessa tarkoitti sitä, että ei hirveitä odotuksia, mutta nyt niin kuin on semmoinen tilanne se kanssa, että se on ollut semmoista niin kuin oikein, mitenkä se palasi, se on ollut semmoinen ei niin pohjois-amerikkalainen. Mm. Että se on mun mielestä niin kuin pieniä syöttöjä antaa, hyvin liikkuu, ihan asiallisesti, veikkaa, että ne lonkat vielä voi pikkusen öljytä siitä niin kuin eteenpäin siitä, tai niin kuin, luistelu tulee ihan niin kuin suunnattomasti varmaan parantumaan tästä. Taatusti tulee, koska vuosi pelaamatta joukkueessa, niin väistämättä se näkyy liikkeessä. Kyllä. Kun saa vähän reeniä alle ja pelejä alle, niin veikkaan, että tuossa tammi-helmikuussa niin menee niin kuin ei olisi lonkkia ikinä leikattu. On, ja sitten siinä on semmoinen homma vielä siinä, että mä tykkään se pohjois-amerikkalaista, että ne ampuu paljon hanakammin kuin Suomessa. Mm. Kun Suomessa lähdetään niin kulmapeleihin ja muihin, niin mutta tulee tuo CJ Smith on tuonut sitä semmoista, niin kuin, no sehän laitettiin siihen muiden pohjois-amerikkalaisten kanssa, Christopher ja Gardnerin kanssa pelaamaan, mutta mä tykkäsin siitä, että kun niitä laukauksia tuli huomattavasti paljon enemmän. Kyllä. Se on paskemmistakin kulmista, mutta mitä siellä saatiin? No siellä saatiin aloituspaikkoja. Joo. Jypillä on hyviä aloittajia. Valitettavasti Maline on nyt pois, mutta Kristofferia hoitaa suurimman osan aloituksista tällä hetkellä. Niin Kyllä. Saadaan aina erikoistilanne siitä. Ja se on mun mielestä, niin mä oon tykännyt kovastikin siitä toiminnasta. Joo, ei. Erittäin hyvä haku Mikko Viitaselta. Ja 3 viikon tryoutti ja loppuvuoden pahvi on tällä hetkellä. Mä sanoisin, että voisi heittää 1 vuoden option vielä siihen päälle, koska jos nuo otteet tuosta vielä vähän paranee, niin on A, Tappara, B, IFK, C, Sveitsi. D, Kärpät. No, anteeksi, unohdin tämän Keski-Suomen joukkueen. mutta niin sit, jos me mietitään tähän, että meille tuli NHL:stä yksi kaveri tuonne noin eilen pelailemaan. Nimenomaan tuonne Kärppiin. Kärppiin, joo, Keski-Suomen joukkueeseen. Niin... Olikohan pojalla nyt pikkusen ollut... Se on kuitenkin miljonääri. Mm-hmm. Niin siinä on niin, että hyvät juustot ja punaviini on vähän maistunut. Kun mä katsoin, että oli pikkusen pyöreäposkinen naama oli siinä niin kuin kuvissa no. siinä. Ja sitten kun se meni sen kentälle, niin se oli oikeasti kuin vittu meikäläinen janokkaiden pakkien vuorolla lauantai-aamulla siellä pyörin sillä kentällä ja hakkas mailla kaikkea, mikä liikkui siinä. Täysin typeriä jäähyjä. Ei saanut yhtään mitään aikaa. No, siitä sanotaan, että siitä olemuksesta oli ajokoira kaukana. Ei ole varmasti ihan huippukunnossa, koska on ollut myöskin pelaamatta jonkun aikaa, mutta tulee taatusti parantaa. No kyllä varmasti tekemistä. Tulee parantaa, mutta sitten kun Smith tuli Jyväskylään, niin sehän oli kondiksessa saman tien. Käytännössä valmis liigatason pelaaja. Vielä kun tuosta pikkusen tottuu tähän eurooppalaiseen peliin ja saa vähän lonkkiin vetreyttä, niin tulee varmasti suorittamaan kovalla tasolla. Joo, mutta kyllä mä eilen katsoin ja mä mietin, just tuli tämä vertauskohta siihen niin kuin mieleen heti saman tien, että kun Jypiin tulee tämmöinen kaveri, joka... Ei ole pelannut kuin oikeasti 4 NHL-ottelua ja sitten on 400 NHL-ottelun kaifari siinä toisella puolella. Ja toi oli varmaan jo hirveästi reenannut. Tämä oli vähän köykäinen se luistelu kyllä. SM-liigatasollekin. Kyllä. Joo, mä tänään näin semmoisen ennen näyn CJ Smithin loppukauden pisteet 15+22. Oliko näin? Näin, mä ennustan. Otetaanko me loppuun vielä tuohon, koska Ana tuli tuohon paikan päälle, niin otetaanko me loppuun tuolla vielä tuon Seppäsen kommentit. Vai otetaanko Ana tähän väliin ja otetaan Seppänen sen jälkeen? Tehän näin. Mä veikkaan, että siitä tulee nimittäin. Pikku tauko vetään tähän väliin ja sen jälkeen rapataan tuo Antti tuohon linjoille. Niinpä. No niin, ja se on nyt se alasarjakonnerin paikka, ja meillä on saatu Turusen Antti U20, eli meikäläinen tykkää sanoa A-junnujen pääkoutsi tänne näin. Terve! Terve. Miten me lähtenyt tässä päiväkäyntiin? Tänne illassa me ollaan jo. No ollaan illassa jo, että tuossa on 2 treenit jo tänään vedetty, että aamulla reenit ja nyt vielä illalla äsken oli tuossa toinen jää ja huomenna sitten kohti Ilves-peliä. Mitenkä teillä pyörii ne treenit, että onko se niinku, minkälaisella syklillä te pyöritätte A-junnuissa niitä? Liikahan nyt vetää sitten ihan omaa, mutta miten teillä, vedättekö te 2 kertaa päivässä vai miten teillä oikein menee? Joo, me öörennään 2 kertaa päivässä. 3 viikossa ja sitten 2 pelipäivää siihen ja niiden lisäksi on yksi vapaaehtoinen jää ja sitten yksi vapaapäivä, niin siitä tulee 7 päivää täyteen viikkoon. Kyllä. Sulla on kohtuullisen, sä oot kyllä pelannut nuo junnut läpi tuossa Jypissä, mun täytyy nyt kysyä tähän, muistaaks mä nyt ihan oikein, mutta onko tää se kuuluisa pelikaaneissa, oli se 86 joukkue, joka pelasi silloin sitä SM-sarjaa, niin etkö sä ollut siinä? Mä en ollut silloin SM-sarjan vuotena enää, mutta mä tulin siihen U16 tai C-junnutsa silloin, niin silloin mä tulin Jyppiin, mutta siihen
U15 asti pelasin siellä Vaakaskan pelikaneessa. Joo, sen jälkeen sitten me ollaan nähty tuolla tänne kentällä meikäläinen tuomaroimassa ja sä A-rinnassakin joskus jossain vaiheessa niin neuvoteltu paistioista ja pitkistä. Ja... En muista ihan tarkkaan, mutta uskon. Joo, ja sitten se Fajas nimittäin hän opetti mutta ensimmäisen linjatuomarin peliin silloin aikoinaan vielä, että se on semmoinen tausta niin kuin, sillä tavalla. Sä pelasit unnut lävittäjä ja sitten Mestistä ja muuta, niin miten sä sitten tähän valmentajan hommaan hyppäsit? Itse asiassa Savonlinnassa oli Tuunaisen Janne, joka on edelleen valmentaja, niin kertoi mulle, että Vierumäellä on tämmöinen degree program koulu, ammattikorkeatasoinen koulu, missä sitten opiskellaan valmennusta. Ja mä mietin, että no tässä nyt on junnusta asti kyllä tykätty lajista ja rakastu lajiin ja katsottu paljon pelejä ja pelattu ja muuta. Niin voisi olla semmoinen juttu kyllä, että mikä on itselle sopiva ja sitä kautta sitten hain Vierumäelle kouluun jossain vaiheessa. Sitten menin sinne kouluun ja pelasin samalla peliä tuossa pari vuotta siinä samaan aikaan ja sitä kautta sitten jatketaan edelleen jääkiekon parissa. Onko se ammattikorkeakoulututkinto vai? Joo, se on ammattikorkeakoulu. Ja sullahan täällä nyt sitten katsoo tälleen, mulla on tässä tää listaus, mä en sitä muista, mutta tää on U20-sisällä ollut pelikaaneissa, sitten Jypin liikaa apukoutsina ja muuta, niin tässä on ihan kohtuullisen pitkä lista käynyt Sveitsissä välissä. Minkälainen se oli ulkomaille lähteä vetämään silloin nuorena, nuorukaisena? No totta kai se oli... tuntemattomahan siinä niin lähettiin ja sitten Genevessä vielä ranskan kieli ja nollasana oli ranskaa niin taito siinä kun meni sinne, mutta sitäkin opiskeltiin siinä kauan edetessä. Ja ehkä semmoinen mikä sieltä niin huomasi, että kyllä itseluottamusta tuli tuohon, että miten Suomessa valmennetaan ja miten Suomessa tehdään urheilua, että vaikka onko se nyt 2 vuotta mulla valmennusta alla ja just valmistunut koulusta, niin silti niin siinä ympäristössä niin kyllä sanotaan, että semmoinen osaaminen kyllä riitti, että se oli ehkä semmoinen iso oppi sieltä. Joo, sit sulla tuossa oli hokissa apuvalmentajana ja sitten liikassa 4 kautta, niin minkälaisia tehtäviä sulla tuossa liikassa oli, kun tuossa lukee assistant coach, niin olitko sä pakkeja vai miten teillä meni se jako sille? Joo, mulla oli pakit siinä niin aika kokonaisvaltaisesti, että peluutuspeleissä ja sitten muutenkin pakkien kanssa touhuttiin siinä, että katsottiin videoa ja harjoittelua tietysti sitten siinä jäällä ja muutenkin käytiin sitten, mitä nyt valmentamiseen kuuluu, että vähän elämää läpi ja tietysti peliä läpi. Ja sitten mulla oli alivoima koko ajan, kaikki 4 vuotta siinä vastuulla. Silleen oli niinku ihan oli niinku hyvä ja silleen niinku varsinkin uravaiheeseen nähden niin isokin rooli, minkä sitten Veltsu siinä alussa mulla heti työnti ja sai kyllä heti alusta asti tehdä ja pelaajien kanssa sitä yhteistyössä tehtiin, että siellä kyllä paljon kokeneita pelaajia, keneltä on oppinut paljon, niin silleen oli kyllä kovia oppivuosia mulla. Sen verran voin kysyä, Jonkman oli näinä kyllä vuosina joukkueessa ja nyt Jonkman on tuolla Iowa Wildissa valmentamassa myöskin puolustuspelaamista, niin minkälainen muistijälki sulle Jogin tempuista jäi? No tosi kova ammattilainen, että se niinku ihan ensimmäisenä ja teki sen omaan työn äärimmäisen hyvin ja huolellisesti ja oli niin kuin oikealla tavalla ylpeä kanssa siitä, mitä tekee. Ja sitten tietysti, kun hänellä erityisominaisuuksia oli niin kuin tuommoisen kovuuden puolesta ja piti kyllä sitten sitä vastustajakin siinä nuhteessa, että välillä riitti ihan sanat ja välillä sitten piti olla vähän enemmän tekojakin, niin opin siitä myös niin kuin siitä puolesta samalla ja että mitä se tarkoittaa joukkueelle, kun on semmoinen pelaaja omassa kokoonpanossa. Ja tietysti jos katsoo, että missä mä oon ollut, niin kun Hullissa olin 1,5 kautta pelaamassa, niin siellä on hyvin pohjois-amerikkalainen kulttuuri, niin en nyt ihan niin kuin nollasta Jokien kanssa taas niin kuin siihen lähtenyt. Aivan. Että silleen niin kuin semmoinen tausta itsellä siihen ja vaikka oli kokeneempi pelaaja ja niin kuin piinkova ammattilainen, niin kuitenkin erittäin hyvä suhde meillä oli ja niin kuin hän ymmärretti hyvin sen, että mä oon valmentaja ja hän on pelaaja ja vaikka niin kuin ikäärä oli toisinpäin kuin yleensä, niin siinäkin suhteessa erittäin ammattimainen kaveri oli. Kyllä. Tämmöinen kuva minullekin välittynyt on niin kuin ihan fanina että kaverin toiminnasta. Kyllä. Kiitoksia. Hyvä vastaus. Sitten sä hyppäsit tuon Jypuun 20 mukaan ja nyt on niin kuin 4 kautta pyyhällät siinä, niin teillähän on nyt kausi mennyt aika mallikkaasti mun mielestä. No, on. Hyvin on mennyt ja hauskaa on ollut, voisi sanoa, ja uskon, että pelaajillakin on, että lähdettiin lähestymään peliä vähän eri suunnasta ehkä kuin 3 edellisellä kaudella ja semmoista niin kuin pelaavuutta haluttu tuo paljon lisää ja siinä mielessä, niin kuin mä nyt tuolla on kopissakin käyttänyt, että vähän laajennetaan tajuntaa
Et niinku, että miten yhteistyössä voidaan pelata esimerkiksi kiekolla enemmän ja tota, samalla lailla pelaajat on laajentanut myös valmennuksen tajuntaa, että kyllä sieltä sitten kanssa peliä löytyy, kun antaa vähän lisenssiä enemmän pelata. Ja tota, ollut kyllä niinku tosi tuottosa ja antelias prosessi niinku tähän asti. Avaatko pikkusen sitä, että mitä tarkoittaa se, että on avattu vähän enemmän peliä silleen, että pelasitte aikaisemmin tämmöistä niin kuin siivoslaista trappia tuossa vai tota, niin se, että mitä sä tuolla tarkoitat? Tuo on ihan mielenkiintoinen homma, kun sanot tuolla tavalla. No ei me ehkä ihan ehkä, tota, niin semmoista trappia nyt aikaisemminkaan pelattu, mutta ehkä vähän tarkemmat oli niin kuin valmennuksen ohjeet tai sanotaan, että erilaiset ja nyt pyritään pelaamaan niinku semmoista taitavaa ja älykästä joukkuepeliä ja tota, tämmöiset piirretyt rakenteet on niinku selkeästi vähemmässä tänä vuonna kuin ollut aikaisemmin ja tota, sitä kautta myös sitten niinku pelaajilla enemmän tavallaan vapautta tehdä sitä valintaa siellä jäällä, mutta kyllä meillä ihan selkeät yhteispelijutut on ja miten yhteistyötä tehdään ja vaatimustaso on niissä kova ja tota, tämä on myös vaativampaa pelaajalle pelata näin, mutta tosi hyvin rohkeasti ne on lähtenyt sitä meidän pelaamista pelaajat tuottamaan ja tota, on kyllä ollut niinku semmoinen prosessi ja alkukausi, mistä varmasti saa niinku itsekin reppuun tulevaisuutta varten niinku oppia, että on ollut kyllä siistiä olla hallilla, kivaa tulla hallille joka päivä tai ehkä ainahan se on kivaa, mutta nyt on niinku semmoinen tietty into siinä niinku vielä niinku enemmän, että ollut kyllä tosi positiivinen alkukausi siinä mielessä. No, on ihan merkittävältä näyttää, koska te olette tehnyt sarjassa niinku toiseksi eniten maaleja heti Kärppien jälkeen 2 maalia vähemmän ja ei teillä mitään hirveitä määriä päästettyäkään, että suhteen linjassa on, että kaikkien kanssa että näkee tuosta, että siellä on niinku sillä tavalla vapautettu sitä toimintaa, mutta jos se menee semmoinen pelitapa, että sitä vapautetaan, niin vaatiiko se tietynlaisen joukkueen, vaatiiko se enemmän niinku sitä erilaisia yksilöitä siihen, vai miten sä päädyit tämmöiseen nyt tälle kaudelle niinku muuttamaan tämä systeemi? Oliko sulla sen tyyli pelaajia, että voi tämmöisen tehdä? No on kyllä, et siis on taitava joukkue niinku siinä mielessä, mutta ei ollut pelaaja lähtöinen tavallaan nyt tämä valinta, että tiesin, että siellä on kyllä pelaajia, ketkä tukee tätä tapaa ja pystyy näyttämään esimerkkiä siinä, mutta ehkä niin kuin, että mistä lähti, niin no hyvä esimerkki oli vaikka viime vuoden U18 maajoukkuepelit oli Raumalla, olisiko ne ollut helmikuussa, sitten siinä katsottiin tota, niin jyppiporukalla U18-peliä, se oli Jenkkien peli Ruotsia vastaan muistaakseni. Joo. No kun ei ne laita sitä pois, Jenkit vaikka, niin kun, ei ne anna sitä kiekkoa pois hirveän helpolla. Totta kai ei sitä kannata niin kun, menettää hölmösti, mutta siis silleen, että tavallaan niin sekin avasi silmiä, että joo, on taitavia jätkiä, mutta sitten kuitenkin semmoisia paikkoja, niin missä ehkä nähdään normaalisti tässä niin Suomen ympäristössäkin, että laitetaan niin kiekkoa eteenpäin, että ei menetetä sitä siinä, no sitä pystyy myös pitämään omalla joukkueella niin, ettei edelleenkään menetetä sitä, että ei tavallaan ne vastustajalle sitä paikkaakaan avata sitten. Mielenkiintoista. Tota, onko teillä nyt sitten semmoista niinku valmentajayhteistyötä tota, niinku pelillisesti tuonne ylöspäin liikan kanssa? Joitain pelaajiahan nyt kävi just viime pelissä, kävi 3 pelaamassa tota, niin, noita Ilvestä vastaan, niin onko teillä kuinka paljon sitä semmoista niinku valmentajayhteistyötä, miten paljon te vaihdatte ajatuksia tuon liikan kanssa ja sitten tietenkin alaspäin B-hän ja tai U18 ja U16? No nyt liikan kanssa ehkä enemmän sitten, niinku, milloin oli pelistä keskustelua tuossa kevään kesän aikana ja semmoista niinku, no ajatuksen vaihto on ehkä ihan hyvä sana siihen ja tota, nyt sitten kauden aikana se on enemmän sitten tämmöistä arjen niin kuin pyöritystä ja just, että pelaajat liikkuu ja niin kuin miten he näkee sitten taas näitä meidän yksilöitä, ketä siellä käy, että minkälaista niin kuin, miten he näkee heidän pelaamista siellä liigaympäristössä ja sitten taas saadaan sieltä palautetta, että mihin ehkä meillä voitaisiin sitten keskittyä näiden yksilöiden kanssa, että se on enemmän ehkä pyörinyt niin kuin sen ympäriltä se kauden aikana. Onko teillä mitenkään, kuinka paljon teillä käy niin kuin A-junnuja tällä hetkellä niin kuin siellä reeneissä sitten tai U20-pisiä niin tota, päivittäisellä tasolla? Vaihtelee hirveästi liikan niin kuin terveystilanteen mukaan oikeastaan, että tota, sanotaan, että aika lailla voisi sanoa, että viikoittaista on että niin kuin jonkin verran liikkuu. Tota, Rikula. Joo, mä voisin ottaa tähän väliin, kun päästiin tuohon Ilves-peliin tiistaina, missä oli sitten Santeri Huovila, Jesse Pulkkinen ja Veeti Louhivaara mukana. Kuinka nopealla varoitusajalla pojille tuli tieto, että nyt lähdetään Tampereelle? Yritän muistella tässä näin. Tai varmaan se tuli sulle ensin se tieto, että se tarvittaisi niin, muutama kaveri.
olisiko se ollut maanantaina sitten? Joo, eli suht nopeasti. No joo, kyllä. Itse kävin paikan päällä katsomaan pelin. Olin erittäin tyytyväinen näkemääni. Katoitko itse tai kävitkö paikan päällä? Joo, katoin telkkarista. Joo. Miltä poikien tekeminen liigaympyrössä vaikutti? No se on aina hyvä, että he näyttää niin kuin omalta itseltään siellä jäällä, että niin kuin vahvuudet näkyy, niin se on aina tärkeä juttu, että silloin niin kuin tietää, että on ollut hyvin pelissä kiinni ja niin, kuin niin sanotusti pelillä. Ja tota, niin on toki myös sen tason pelaajia, että kyllä heidän vahvuudet on niin, kuin niin vahvoja, että kyllä ne siellä näkyy ympäristössä kuin ympäristössä, missä he pelaa. No joo, kyllä aika päivänselvää. Varsinkin Jesse Pulkkinen yli 18 minuutin peliajalla, niin jos joku sanonut, että tämä kaveri ei pelaa ikinä liikaa, niin ei sitä olisi voinut niin kuin nähdä mistään. No joo, ja kyllä. Samoin Huovilla, vaikka pelasi huomattavasti vähemmän minuutteja, mutta pelasi hyvin. Tosi hieno. Joo, samaa mieltä. Kyllä. Ja Rautakorpikin lehdistötilaisuudessa vielä kyllä, ei ihan suoraan näin sanonut, mutta antoi kyllä hyvin vahvasti ymmärtää, että oli tyytyväinen näkemään sen. Minä näen, että Pulkkisessa on olemassa semmoinen tietty semmoinen potentiaali, semmoinen niin kuin jonkun sortin Hippoksen hahmoksi siinä. Että se habitus on jo semmoinen, kun se täällä hallillakin hiihtelee menemään ja pleksikorkealla pelailee ja tekee fiksuja, mutta riskialttiita ratkaisuja siinä, jotka viihdyttää varmasti yleisöä tässä. Että siinä on semmoisia aiheita olemassa. Mä en tiedä, että säkin et varmaan hikoillut siellä, mutta kyllähän se, kun kärkisvikulla vetää taaksepäin selkeän puikoista alimmaisena miehenä omalla siniviivalla, niin kyllä se mua lämmittää ainakin. Ja minua. Minä huusin kuin hyeenä siinä vaiheessa siellä. No mitä ei voi huulta. Antakaa sen pelata. Mä olin viihdyttävä. Minä olin innoissani, siksi minä huusin. Mä tykkäsin, koska sitten silloin sitä tiettyä sellaista kovuutta. Nyt se ei vielä näkynyt, mutta ajunupelissähän se on semmoinen, mun mielestä, siinä on jotakin siinä touhussa niin kokonaisuudessa. Kyllä. Hyvä luonnon jääkiekko. Kyllä. Eikä voi väheksyä, että on LKP. Itsehän asun Laukaassa, niin LKP:n kasvattaja. Miten sitten, kun on puhuttu paljon siitä, kun meilläkin on käynyt vieraita sitten pyörähtämässä tuossa männäkausilla, niin on ollut se, että tarvittaisiin, niin kuin Ahvenjärven Jusu sanoi sitä, että tarvittaisiin niin kuin ehkä mestisjoukkue Jyväskylään, niin oletko sitä mieltä, että niin olisiko tällä pelaajia siihen tarpeeksi ja olisiko sillä kannatusta nyt sitten johonkin tähän ympäristöön? Mutta Keuru on olemassa ja Keurun kanssa jonkun verran yhteistyötä tekee. Mä tiedän, että siellä Aastakin käy pelaamassa porukkaa. Niin mikä sun näkökanta tähän hommaan on? No riippuu hirveästi kaikesta oikeastaan, että pelaajamäärä on yksi, että se millä vaikka silloin D-tiimi ensin ja sitten siitä Jyppakaatimies lähti liikkeelle, niin silloin oli hyvä määrä pelaajia. Mm. Ja se toimi ja sitten jossain vaiheessa se pelaajien määrä hiipui, eli tavallaan sitten niin kuin mestisjoukkueesta se vanhempien pelaajien tämmöinen runko, niin se hävisi. Ja sitten se oli tosi nuori joukkue mestiksi ja sitten taas Aassa oli kanssa tosi nuori joukkue ja ne oli aika vaikeita vuosia molemmille, että kyllä siellä niinku kuitenkin se, että pelaajat pelaa oikeassa sarjoissa, että ei tarvitse tavallaan niinku harppoa eteenpäin, niin se on mun mielestä tärkeää, että jos sä oot liian kovassa ympäristössä, niin sitten se menee vähän selviytymiseen ja sitten ne vahvuudet ei kehity siinä ja sitten kuitenkin aina pelaajat tulee pelaamaan omilla vahvuuksillaan sitä uraansa, niin tavallaan semmoinen haaste siinä mun mielestä tulee tämän pelaajamäärän kanssa, jos sitä ei ole. Sitten jos sitä on, niin totta kai sitten se on ihan hyvä olla tavallaan yksi paras välissä. Mikä se sun mielipide tuohon ASM nykyään? Silloin kun sinä olet pelannut ASM, niin se oli 12 joukkuetta käytännössä. Ja sitten se oli se, että sitten siitä noustiin ja tiputtiin vähän niin kuin liikasta, mutta nykyään on se 24 joukkuetta siihen alkuun ja muuta. Niin mitä sä tekisit sä jotain tällä sarjalla? No 20 joukkuetta on tänä vuonna, mutta totta kai kyllähän kovempi kilpailu aina kehittää enemmän ja kyllä se sitten myös tuntuu paremmalta siinä niin kuin arjessa, missä kilpaillaan, niin kyllähän se on kivempi, että se kilpailu on kovempi. Niin ja sitten meillä, just sitä mietittiin tässä jätkien kanssa monta kertaa, että just se, että sulla on toppijoukkue tuolla. No, esimerkiksi jos te pelaatte sitten jotain sarjan viimeistä vastaan siellä, niin kyllähän siellä, niin kuin, siinä välissä on aika monta pelaajaa kokonaisuudessa ja muuta, että se tasoero on aika raju joissain tapauksissa. Tuliko siellä sellaisia pelejä, joissa puhuttiin 10 maalin eroista? No ei ehkä ihan 10, mutta siis kyllä siellä on pelejä, missä se pelin tempo ja semmoinen pelin vaade on niin kuin pienempi. Kyllä. No, miten sitten? Nyt kun tämä kausi on mennyt tähän vaiheeseen, niin oletteko te asettanut minkälaisen tavoitteen? Mulla on lappu pöydällä tässä, Jypi on tällä hetkellä keikkuu nelosena ja tuossa on Sporttia, Tapparaa, Tepsiä eilen. Ja te olette gameissa aika hyvin mukana, jos katsoo pongoja, niin 3-8 on teille ja Kärillä on 40. Taitaa olla Kärillä 5-7. Eiku 5-7, sori. Katoin väärää niistä. Tuossa 4-9, 5-7. Mutta te olette kuitenkin aika hyvin. 5-3 on kakkosella ja kolmosella tällä hetkellä. Niin keikkunut mukana. Mikä teillä on tavoite asetettu tähän?
No meillä on oikeastaan silleen tavoitteen asettelu, että totta kai aina kun sarjaa lähdetään osallistumaan, niin sitä lähdetään voittamaan. Joo. Ja sitten sun pitää aina edetä porras portalta eteenpäin, että tälleenhän se menee. Mutta me ei haluttu lähteä niin kuin ennustaa tavallaan, että ollaanko me nyt 6 sakkiin vai 8 sakkiin vai 4 sakkiin, että se matka tulee sitten näyttämään, että mihin päädytään, että enemmän siihen, että keskitytään niin kuin meidän hyvää arkea tekemiseen. Pyysin pelaajilta nautinnollisia ja kehittävää arkeen niin kuin juttuja, että mihin haluatte panostaa ja miten koette, että on niin kuin nautinnollista ja kehittävää meidän arki, niin he nosti kilpailemisen niin kuin esiin siinä ja että meillä on harjoituksissa, meillä on tosi peliomaista harjoittelua ja pelataan paljon eri tavoin kilpaillaan harjoituksissa, niin sen he nosti niin kuin keskiöön, että kun se kilpailu on meillä reenessä kovaa, niin sitten me ollaan kovia peleissäkin. Tuo on fiksu ajatus. Itse asiassa kaikki lapset sitä tekee tuossa käytännössä 4-vuotiaasta lähtien, että sillä sitä, että kyllä peli on 72-0 ja kaikki muistaa aina muuta hyvät maalit ja muuta, että kyllä se näin se vaan menee. Mitenkäs sulla sitten omat ajatukset tuosta valmentamisesta? Onko sulla nyt ajatuksia siitä, että miten matka jatkuu tässä edelleen? Kauan sulla on vielä AHL-sopparia? Tämä on viimeinen vuosi. Joo. No onko sitten niin kuin ajatuksia siitä, että mihin sä haluat kehittyä tässä, mikä sun tavoite on? Että no iso kuva mä oon maalannut silleen, Euroopassa pääsarjassa 10 vuotta samaan joukkueen päävalmentajana. Ja sitten jos sä lähdet siitä pureskelemaan sitä alaspäin, että minkälaista sen toiminnan pitää sitten taas valmentajalta olla, niin kyllä se aika monipuolista saa olla ja varmaan pitää vähän tulostakin tehdä ja varmasti ympäristöä ja pelaajia täytyy niin kuin auttaa kehittyä ja tietyllä lailla pitää myös toimia siellä, että tavallaan se ympäristö kestää yhtä ukkoa niin pitkään, että se on mulla niin semmoinen maisema ja sitten, että milloin tapahtuu, niin toivottavasti joskus. Sulla on vielä vuosia kuitenkin jäljellä tässä. ihan varmasti. Ei siinä. Huomenna Ilves vastassa. Onko tehty jo kovat taktiikat väännetty tuohon taululle? No kyllä me peleihin lähdetään silleen, että me lähdetään määräämään siellä ja vastustaja sopeutuu meidän pelaamiseen. Se on oikeastaan meillä semmoinen selkeä linja tässä koko ajan. Tietysti kun vähän erilaista peliä ehkä pelataan kuin muut, niin kyllä siinä on vähän sopeutumistakin sitten, kun me saadaan omaa paraspeli ulos. Joo, se mä kävin muutaman pelin katsomassa, niin se on ollut kohtuullisen viihdyttävää. Että niin kuin sanoisin kaikille, jotka kuuntelee ja katsoo tätä, niin menkää katsoa niitä AM-pelejä, koska siellä on niin oikeasti silloin tapahtumia, siellä tulee maaleja ja siellä niin kuin mennään eestakaisin. Se on niin kuin semmoista, se on vauhdikasta menoa. Siinä on semmoista, niin kuin, siinä on aika paljon sitä kuuluisaa luomua mun mielestä ollut kaikissa. Ja semmoista, vaikka sitä ei välttämättä toivoisikaan ehkä valmentaja aina. No se voi näyttää siltä, mutta sanotaan, että mä näen siellä tosi paljon yhteispeliä, mitä me myös harjoitellaan päivittäin. Siinä ymmärrän kyllä, että se näyttää siltä. Kyllä. Hei, ei mitään muuta kuin kiitoksia Antti. Kiitos. Ei mitään muuta kuin tsemppiä tuohon loppukauteen ja muuta ja törmäillään taas. No niin, näin tehdään. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos. Ja sitten viimeiseen osioon tässä, äsken oli Turus Antti tuossa vieraana ja muuta, niin oli ihan hyvä asia pelistä itsessään ja miten niin kuin valmentajana toimitaan ja muuta, niin tämä oli ihan mielenkiintoinen keskustelu. Oli sekä pelistä, että sitten myöskin omista niin kuin tulevaisuuden suunnitelmista ja muista, niin oli hyviä vastauksia. Ja sitten että kuunnellaan niitä pelaajia ja kyseltiin peleille ja ollaan lähdetty vähän rennommin tähän kauteen. Ja varmasti osa on semmoisia just kliseitä, mitä kaikki sanoo, mutta tehdäänkö niitä sitten oikeasti? Näinpä. Tässä tapauksessa, kun meikäläinen katsoi väärää pistetaulukkoa tuossa, mä olin Jumalan kautta ympyröinyt väärin siitä, niin mutta se ei haittaa, joo, paet on näin hyöllä, mutta okei, neljäntenä. Niinpä. Maaleja on tehty, hyvä materiaali tuossa, Pistepörssin kärkinimi löytyy Huovila niiltä, niin mun mielestä niin kuin hyvä tekemisen meininki tällä hetkellä saassa. No joo, kyllä sen verran hyvin tarttu meikäläiseen tämä A-juniori tai U20SM, että kyllä mä huomenna meinasin Hippokselle tulla kattoon peli, eli perjantaina. Sama, mutta täytyy varmaan rahaa, mulla pojan reenit on, mutta kyllä mä varmaan kerkien siihen. Jes, viimeinen aihe. Meillä on tässä näin sitä pelipaikattomuudesta keskusteltu. Yleensäkin media ja tämmöisestä niin kuin liigan, miten liiga on tullut ulos, niin läheltäkin löytyy tämmöisiä ulostuloja, mitkä ainakin itse on vähän hämmentänyt tässä viime aikoina. Eli sanotaanko nyt suoraan, että hallituksen puheenjohtaja Seppänen keskisuomalaisessa haastattelussa kertoi omia näkemyksiään, että mikä on JYPin tulevaisuus, ja se on hieno asia, että sitä myöskin hallituksen puheenjohtaja miettii, mutta siellä omaan korvaan särähti aika paljon se, että siellä puhuttiin siitä, että haetaan kilpailuetua ja tähtäimenä on tämä pelipaikaton jääkiekko. Mitäs mieltä oot, Heikki?
Mä eka pohdin tätä asiaa sillä tavalla, ja että nyt meidän tarvii tehdä semmoinen homma, että ensin lähtee turkulainen tuonne vessaan, sitten perässä menee gardineri tuonne vessaan, ja sitten lopussa menee vimperi tuonne vessaan, ja kaikilla on Elloksen kuvasto mukana. Ja selkeä geenimanipuloidaan, siitä semmoinen täydellinen jääkiekkoilija, ja niitä tehdään 20 tohon. Ja nyt kun ne tuossa noin pyykästään alulle, niin ne syntyy tuossa elokuussa, ja avot tästä nyt semmoinen parikymmentä vuotta eteenpäin, niin meillä on semmoinen 2043, niin meillä löytyy Jypistä 20-vuotisjuhlakaudelle, niin löytyy semmoinen täydellinen nippu nyt tämmöisiä pelaajia tuossa. Nimenomaan, joo. Tämä itsellä se ensimmäinen tai semmoinen ajatus, mikä jäi niin kuin eniten pyörimään päähän, on se, että meillä on tällä hetkellä Jypissä liigajengissä on sellaisia pelaajia, jotka pystyy periaatteessa varmaan pelipaikatonta jääkiekkoa pelaa, on Nikua, turkulaista, Winbergia. Kyllä. Ja muitakin. Niin, mutta se, että kilpailuetua kun haetaan, ollaan pieni paikakunta, mikä tässä haastattelussa kävi ilmi, ja se, että taloudelliset resurssit on niukat, niin onko meillä varaa ostaa 8 Nikua ja sitten 15 turkulaista? Tai... Siinä niin. Tulee niin kuin tavallaan se törmäys, että resurssit on pienet, mutta pitäisi olla pirun hyviä pelaajia, jotka pystyy toteuttamaan sitä pelitapaa, mitä ei ole koskaan pelipaikaton jääkiekko. Niin, ja sitten just se, että kun niitä ruvetaan tekemään, niin miten sitä reenautetaan sitten? Onko se lapsista lähtien, niin me tehdään semmoisia kavereita, jotka, jos niin kuin karusti ajateltuna silleen, kun tämä itse luki siinä lapu niistä papereissa, niin ihan karusti sanottunahan tämä tarkoittaa sitä, että meillä on yksi pelaaja, joka täyttää kaikki pelipaikat. Kyllä. Ja sitten ruvetaan niin kuin lapsista lähi, kun tässä on kuitenkin tavoitteena, että Jypiläs omiakin kasvattaja. Niin siellä olisi niin kuin yksi pelaajaformaatti, joka täyttää kaikki paikat, paitsi maalivahin. Kyllä. Niin tämä on niin kuin se keskustelu tässä, ja sitten mä, että ei tämä nyt kyllä ihan näin voi olla, niin tässä saattaa, että tässä keskustelussa tällä hetkellä mennään jonkunlaisella pienemmällä niin kuin vinoumalla, koska eihän se nyt sitten tarvitse pelipaikattamaan jääkiekkoa edes valmentajaa ollenkaan siihen kaukalle. Jos sulla kaikki vaan menee siinä ees takaisin ja sulla on säännöt olemassa, niin tarvitse sinne valmentajaa. Sä ei tarvitse mitään huoltajan ottaa luistimia sinne. Joo, koska jos on pelipaikaton jääkiekko, niin lähtökohtainen oletus on se, että se pelaaja tietää, mitä se tekee siellä kaukalossa, niin turhaan siinä on kenenkään. Onko se sitten rautakorppi tai kuka tahansa huutaa tai ohjeistaa tai piirtää fläppitaululle, että hei, nyt tehdään tälleen ja nyt mennään tolleen ja sä menet nyt aloittaa. Koska jätkäthän tietää, kun ne pelaa pelipaikatonta jääkiekko. Tämä on kärjistys, mutta ihan hyvä pointti. Niin, sitten mennään jonossa kentälle. Okei, junnussa sitä Jypissä tehdään jo nyt tässä. Se on ihan fine tällä hetkellä, koska sitten niin kuin niiden pelaajien luonteet on sillä tavalla, että niin kuin että osa on automaattisesti semmoisia, jotka on tottunut pitämään kiekkoa siellä. Mm-hmm. Tai sitten niin kuin meikäläisen juniori esimerkiksi, joka haluaa olla pakkina. Kyllä. En ymmärrä, minkä takia haluaa olla pakkina, koska hyökkäämässä on paljon mukavampaa, se pakin paikka on tylsä. Niin no. Just niin kuin silleen, että joku niin kuin luontaisesti ajautuu sille tietylle paikalle siinä. Mm-hmm. Mutta onko tässä nyt sitten se, että tässä niin kuin haetaan sitä kilpailuetua sillä tavalla, että okei, kaikkia pelaajatyyppejä niin kuin tulee olemaankin siellä, mutta haetaan just sitä sitten, että me tehdään semmoinen hallittu sekasotku siitä hommasta. Mm. Mutta meillä on kuitenkin periaatteessa pelipaikka, mutta periaatteessa meillä ei ole pelipaikkoja. Joo, mutta se vaatii kyllä pelaajalta fyysisten ominaisuuksien lisäksi myöskin sitten aika kovaa psyykettä, että sä pystyt 60 minuuttia, tai no sanotaan keskimääräinen peliaika 15-20 minuuttia per pelaaja, per peli, että sä pystyt olemaan koko ajan skarppina ja sekunnin sadasosissa tekemään päätöksen, että nyt mä lähden tonne tekemään puolustajahommia, nyt mä lähden hyökkäämään tosta, nyt mä lähden tuohon träppään tuota keskialuetta, niin on aika kovia vaateita pelaajalle. Siis justi se, kun sun pitää tietää, missä sä sillä hetkellä olet. Olet sä siinä keskushyökkäjän, entisen keskushyökkäjän paikalla vai entisen laitahyökkäjän paikalla vai entisen toisen laitahyökkäjän paikalla vai hetkinen, ketä ei ole alapuolella tässä, mä oon tällä hetkellä pakki. Näinpä. Että niin kuin miten se tietty organisoituminen siinä hommassa, ja jos sä mietit sitä vastustajaa toiselta puolelta, niin aina kun on kaos, tai pyritään rakentamaan jossain esimerkiksi kaos, niin miten se pystytään semmoinen kaos niin kuin katkaisemaan siitä? Organisoitumalla. Niin, järjestys. Niin. Niin, onko sitten se, että jos vastustajat näkee, että on tommonen, millä ei ole, on pelisysteemi, joka on se, että ei ole pelisysteemiä, niin tapetaanko se sillä sitten pois, että lähdetäänkin oikeasti siihen lyhyt syöttöpeliin ja se viisikko siellä, mitä on pelattu Suomessa viimeinen 10 vuotta,
niin viisikko näkyy ruudissa, lyhyt syöttö peliä siinä ja niin kuin äärimmäisen organisoidusti. Kyllä, meidän peli. Kyllä, meidän peliä hakkaamalla. Ja sitten se, että, mutta tässä me tullaan nyt siihen sitten, että sitä kiekkoahan ei saa menettää missään tapauksessa tässä niin sanotussa kaosversiossa. No näinpä. Silloin kun vastustaja pystyy ruveta kiekollista omaa peliään pelaamaan, niin se pelipaikat on kaos. Sehän tyrehtyy siihen. Silloin kyllä. Tulee se järjestys vastaan ja mitäs pelaajat sitten tekee? Niin, eli mitä me vaaditaan pelaajilta, niin tässä vaaditaan kuitenkin semmoisia suht kiekkotaitavia pelaajia, joo, jotka hakeutuu omalle pelipaikalleen, kyllä, mutta niille annetaan enemmän vapauksia. Niin jos tätä nyt miettii sillä tavalla, niin jos sitä niin kuin selkeyttää sitä ajatusta, niin voisiko se olla, että Seppänen tarkoitti jotain tämän suuntaista sillä asialla? No, näin ainakin haluaisin uskoa vahvasti, että ehkä tämä termi pelipaikat on vähän turhan jyrkkä, tai se on nähty, niin kuin sanoit, että ehkä vähän vinoutuneesti nähty se viesti, mutta näin kirjoitettiin lehdessä. Niin, koska tämä oli tosissaan niin kuin hämmentävä ulostulo siitä, että sä, niin kyllähän se, niin kuin, tuossa nyt, niin kuin, jos keskustellaan semmoista huippupelaajista, niin jos sä laitat tuonne 5 huippupelaajia, sä pistät tuonne, no jopi ykköskentän laitat tuonne kentälle, niin vaikka niillä ei saakeli olisi mitään, kukaan ei kerto sinne, että mikä kukaan milläkin paikalla pelaa, niin menisi automaattisesti siihen. Kyllä. Ja ne pelaa sillä samalla tavalla siinä. Turkulainen pelaisi sitä omaa juttuaan siinä muuta, niin se menisi, mä väitän, että se menisi niin. Kyllä. Mutta sitten niin muillekin täytyy sille lopulle 3 kentälle niin olemassa se, että se on jotenkin, niin tämä on hieman sekava tämä. Joo, harvoin olen hämmentynyt, kun luen sanomalehteä, mutta silloin tätä uutista tai haastattelua lukiessa, niin olin kovinkin hämmentynyt. Ja sitten ehkä suuri hämmennys tässä nyt aiheutuu siitä, että just Seppänen kommentoi siihen, että kun otettu tuommoinen vanhan liiton valmentaja siihen Rautakorpiin, joka on palkattu siihen 3-vuotisella projektilla, ja sitten kun Rautakorpi tykkää aika paljon kontrolloida kaikkea, itse asiassa tällä kaudella, jos mietitään, niin aika paljon vapauksia kyllä on annettu pelaajille. On. Eli nyt on niin kuin astuttu askel sinne pimeälle puolelle, että nyt se liimatrappi on unohdettu siitä keskialueelta, se prosenttikiekko osaltaan pois. Tietysti pelien lopussa on ollut, mutta ne on aina se loppukymppi, miten pelataan. Kyllä. Niin miten sitten niin kuin se, että viedäänkö tässä niin kuin oikeasti vähän niin kuin tuntui välillä, että viedäänkö matto, vedetäänkö alta? No joo, mä olen tänne itselleni laittanut, että Rautakorven, Niemisen ja Viitasen asema tämän kommentin valossa. Eli tässä niin kuin minä luin tämän niin, minä olen vaan fani. Niin. En ole millään tasolla minkäänlainen jääkiekko syvänpään ammattilainen, niin minä luin tämän niin, että Seppänen kertoo Rautakorvelle, että nyt toteutetaan tätä. Ja Rautakorpi ja Nieminen ei ole sen kategorian valmentajia, jotka alkaa minun näkemyksen mukaan pelipaikatonta jääkiekkoa kyllä tuosta vaan edistämään. Ja sitähän me ei tiedetä, mitä on puhuttu, kun Rautakorpea on rekrytoitu tai Rautakorpi on tullut haastatteluun, että hänestä voisi tulla uusi Jypin valmentaja. Siellä varmasti on ollut puheessa, että me tarvitaan jotain, millä me erotutaan näistä isoista jengeistä. Saataisiko me tätä peliä vähän raikkaammaksi, mutta tuskin sanaa pelipaikaton tähän 3 vuoden prosessiin on sisällytetty. Niin. Tämä on mun mielestä niin kuin siinä, että tämä haastattelu on tehty, niin onko tässä nyt sitten se, että joku semmoinen, tässä on varmaan väärinymmärryksiä, täytyy olla jonkun verran, mutta niin kuin se, että kyllähän se nyt vähän on silleen, että jos mä palkkaan työntekijä meille, ja sitten mä sanon, että se kertoo, että hän saa näin tehtyä tulosta, ja nyt ihan hyvin tehnyt tulosta. Kyllä, erittäin. Hyvin pelannut tässä näin pitkään aikaa, niin kuin moneen vuoteen, nyt on tosi semmoinen orastava nouseva buumikin Jyväskylässä taas, ja sitten 100-vuotiskausia kaikki, niin sitten sanotaan, että okei, että tämä on jääkiekon tulevaisuus, määritellään tässä, ja kerrotaan, että näin tämä tulee tämä jääkiekko menemään, tähän me nyt mennään, me tiedetään, että tämä on se juttu. Näinpä. Niin tämä on mun mielestä se hämmentävä osio siinä myös, ja sitten se, että se ei ole toimitusjohtaja, se ei ole kukaan muukaan, se ei ole urheilujohtaja, vaan se on hallituksen puheenjohtaja, joka kertoo tämän. Hänellä on oikeus kertoa omaa mielipiteensä tässä. Totta kai. Ja omistajana. Mutta niin sitten se, että miten tämä asia tuotiin tähän niin esille. Tämä on kokonaisuudessaan tosi semmoinen niin hämmentävä ja erikoinen. On joo, koska pidän kyllä Seppästä pinkovana ammattilaisena, kun puhutaan bisneksen teosta. Kyllä. Mutta se, että kysymys, mitä olen itse miettinyt, niin silloin kun ruvetaan huippu-urheilusta ja jääkiekosta tässä tapauksessa puhumaan, niin onko hän siihen se
riittääkö hänellä tavallaan siihen rahkeet toimia tämmöisenä kehittäjänä tai innovoijana, että hei, nyt me keksitään tämä. Se haastattelu, siinähän puhuttiin myöskin muita asioita resursseista. Kyllä. Näitä kyllä on saatava kehitetty. Ne oli erittäin hyviä pointteja. Ja jotainhan meidän täytyy täällä keksiä, koska me ollaan pieni paikka. Mutta se, että mistä se ajatus sitten on tullut Seppäselle, että hänellä on nyt absoluuttinen totuus, että näin se tulee sitten myöskin pelillisesti tämä kurssi kääntymään. Sitä mä oon aika paljon miettinyt. On sama siinä, että mä toivoisin, että tästä haastattelusta tulisi joku semmoinen selventävä kakkososa tässä näin, että tämä jää roikkumaan ilmaan. Tai sitten tämä tehtiin tarjotuksella tämmöinen kärjistävä, joka jätetään, niin kuin, luodaan keskustelua tästä hommasta ja sitten että saadaan niin kuin, jypiä taas tähän niin kuin, kartalle enemmän. Ja sitten kun siihen otti niin kuin, valtakunnan mediasta Sihvonen kirjoitti hirveät tarinat tuosta legendaarinen johtava MTVlle. Ja jatkoajan kolumnissa on kirjoitettu, jatkoajan keskustelupalstalla käy melkoinen pöhinä aiheen ympäriltä, että tämähän voi olla myöskin suurta neroutta. Nimenomaan suurta neroutta ja tämmöinen, että nyt tökkästään ampiaspesää reikä ja saadaan tähän 100-vuotispöhinän päälle vielä vähän lisää ekstra pöhinää, ollaan valtakunnan medioissa esillä, niin mistäs me se tiedetään? Mistä me tiedetään? Mutta ei ole vastausta tähän, kun tähän löytyisi joku semmoinen selkeä selitys, että minkä takia tämmöinen ulostulo tehdään, niin se olisi semmoinen tärkeä se, että nyt tiedetään, mitä jääkiekko tulee olemaan. Kyllä. Mä tiedän yhden faktan, että jääkiekko varmaan tulee vähän nopeutumaan tästä näin, mutta ei ihan, mun mielestä niin kuin, mulla on semmoinen ajatus, että varmaan se ihmisen fyysinen nopeus, kuinka nopeasti pääsee luistimilla eteenpäin, niin se voi olla kohta puolin saavutettu. Me ollaan aika lähellä sitä, koska jos katsotaan muitakin lajeja, Usain Bolt juoksee hetkellisesti 44 kilometriä tunnissa niin satasen stripillä, ja ei sen jälkeen ole kukaan juossut kovempaa, eli pikajuoksussa on saavutettu absoluuttiset ihmisen rajat, kyllä, ja varmaan jääkiekossa ollaan myös hyvin lähellä. Niin kyllä. Mutta tämä on kyllä tosissaan mielenkiintoinen kysymys. Mä odottelen, että mikä tähän nyt tulee se loppu olemaan. Se on nyt aina fakta, että niin kuin, joo, tässä voi olla väärin ymmärtämistä, joo, ja sitten keskustelu on lähtenyt laukkaamaan just niin kuin näiden tiettyjen lauseiden kohdalta, koska ihmiset tykkää poimia ne tietyt jutut siihen. Totta kai. Sitten mä pidän erikoisena tätä ulostuloa kokonaisuudessaan siinä. Mutta toisaalta tässä on saatu hyvää keskustelua. Me saatiin aihe tästä. Me ollaan 10 minuuttia kohta jauhettu muutamasta lauseesta tässä näin kokonaisuudessa. En mä tiedä. Mutta jätetään roikkumaan ilmaan tuohon. Jätetään ja toivotaan, että siihen part 2 haastattelu tulisi, jossa sitten ehkä tarkennetaan, tai Seppänen itse pääsee tarkentamaan näitä omia näkemyksiään. Ja no, minun mielestä on ihan hyvä, että tähän ei ole kukaan muu tällä hetkellä. Ei Korpela, ei Viitanen, eikä varsinkaan valmennusjohto. Ei ole tavallaan lähtenyt selittelemään mitään tähän. Meillä oli se yksi, mistä edellisessä jaksossa keskusteltiin, kun yksi puhuu sitä ja toinen puhuu tätä ja kolmas korjaa vähän tekstiviestillä vielä Ilta-Sanomille. Niin nyt ei olla onneksi lähdetty enää sille linjalle. Niin, nyt yksi on, yksi kommentoi, kyllä. Kyllä, mutta aika yhdellä lehtijutulla niin aika paljon ainakin omat aivosolut on kyllä saanut jumppaa. Ja on tullut tosissaan MTVn johtavan kiekkoasiantuntija Sihvosen kyllä kommentit ja kaikki luettua tästä. Ja joo. Ei siinä mitään. Jätetään roikkumaan tuossa ja ruvetaan lopettelemaan jaksoa. Ja täytyy kyllä sanoa ihan suoraan, että jos tämä sekoilin tässä luvuissa ja muissa vastaavissa ja nimissä, niin mä laitan sen piikkiin. Mä oon vartili 3 tänä aamuna herään ja lähtenyt käymään Turussa ja ajanut tänne takaisin. Niin kuin taisin tuohon alkujoksoon sanoa, niin nyt on aika tukossa, mutta mä lähden tästä kotiin nukkumaan. No, minä sitten taas vetoan siihen, että jos tämä oli sekavaa tai varsinkin tähän loppu, niin minä polskuttelin Keski-Suomen johtavassa uimahallissa Vellamossa vaan, koska tänään 1,5 tuntia ja niskat meni vähän jumiin, kun mun rintauintitekniikka ei ole ihan niin kuin tip-top. Mutta en mä tiedä. Antakaa palautetta, antakaa mitä palautetta tästä sekoilusta olette mieltä. Ei mitään, anahaastelu oli hyvä, oli hauska, se oli tuommoista niinku, semmoista niinku fiksua ja kaikkea sitä pelistä ja muuta. Ja kyllä tässä kaiken maailman boarding tämä oli. Pari viikkoa taas, niin pyritään nauhoittelemaan silloin ja katsotaan uudestaan, miten maailma makaa silloin tässä niinku päivittäisessä jääkiekkoelämässä täällä Keski-Suomessa. Kiitoksia. Kiitoksia teille ja kiitos Heikki.